Cheers! Se on MC Koponen, MC Rituaali, motherfuckers! Sä voitit mun biljardissa, nyt mä joudun sun vitu kimmaa dissaa. Meikäläinen paini sen paksus monta vitu kertaa. Se on se rituaali, joka pistää ämmät vuotaa. Se on se rituaali, joka hävisi sun biliksessä. Se on se rituaali, joka muistuttaa vettä. Mä olin saatana jäätävä, se on mä sikas säätävä. Se on se rituaali, joka tulee sun pääs kääntämään. Nää räjäyttämään merta tainaa saletisti. Se on se rituaali, joka on kova niinku ametisti. Aivan saatana timantti jäbä aina vaan. Meikäläinen heittää settiin vitu taitavaa sekä painavaa. Jäbä dikka meikä baarissa. Meikäläinen heittää settiin, meikäläisen päästä tulee riime niinku loputtomasta laarista. Meikäläisen tarkoit pisset, koska meikäläinen sanoi joulua, että selväpäisyys sikseen. Meikäläinen tiputtaa aina vaan kovaa. Se on meikäläinen, joka tiputtaa aina vaan osaa. Se on MC Rituaali sekä myöskin OV Kopsoni. Se on meikäläinen, joka tiputtaa settiin vittu Opsonista asti, eli saatana korkealta. Meikäläinen vähän Norteelta. Meikäläinen on se, joka tulee vittu Koheltaa. Joka ikinä mestas, joka ikinä vittu näinkään. Se on se Rituaali, joka ikinä tuu mitään häpeävää. Mä heitän sen puoli minuuttia vähän enemmänkin. Se on se Rituaali, joka heittää settiin enemmän kuin Mängi. Vittu Mängi ässä meistä. Se on se Rituaali, joka on kovin ässä meistä. Räppäreistä kovin saatanasti. Se on se Rituaali, joka vittu blaadaa taksis. Se on se Rituaali, joka ei vittu kiinnosta vittuakaan. MC Rituaali on se, jota vittu jakset kiinnosti vittuakaan. MC Rituaali, setti vitun taagi. Se on se vittu taagi, mä oon vittu pikku lapsi. Mä silti haisen vähemmän kuin jävä pissuaari. Se on MC Rituaali, saat vittu aasi. Ja jatketaan siitä, että meikä heittää väliin vähän paskempaa riimejä. Mut Sikiri-Jekki, mä oon niinku kummi ihan sama, mä oon parempi kuin Samsungi. Vaikka tää on joku Serida, en mä näe, mut ihan sama, mä oon pelkkä MC vaan. Joten eri sote, mä oon vittu rahaa voittosampi kuin toi pelikone. Jäämää, kyllä sä hippaat siitä. Sikiri-Jekki MC Koponen antaa jokaiselle katsojalle litsariin. Kyllä sä hippaat siitä, et mitä kannattaa sanoa. Sikiri-Jekki mut mua ei kannata varoa. Joo, vaikka me ollaan nuoria, me verrataan enemmän kuin tää kuva ja vittu tuoppia. Ja kuva ja hiffaa senkin. Laittaa kuva ja klikkii kameralle, jos se on kunnon herri. Cherry, se toimii niinku cherry. Ihan sama, mut me rullataan kovemmin kuin Chevy. Eli Sevi, eli kaksikaistainen. Silti ihan sama, laitetaan happi loppuun, joten happi loppuu. Happi loppuu ihan sama, mut silti saatte pikku soppua niinku old school, slow soul. Gold rule, ihan sama, mut mä silti sanon yo. Cool. Click. Motherfucker.